nythän on sitten taas ilmoitettu, että erään varmasti mielipiteitä, mutta samaan aikaan suosiota niittävän TV-ohjelman 12 tuotantokausi alkaa marraskuussa, eikö siellä on Temptation Island Suomi? Temptation Island Suomi, kyllä. Se on kuvattu Marvelassa aiemmin tänä vuonna ja siellä sitten varattuja huomioista taistelevat 18 sinkkunaista ja miestä, jotka eivät pelkää flirttailua. Ja mehän ei ole sen enempää enää monivuosiin pureuduttu tähän sarjaan tai sen käänteisiin, mutta joka ikinen kerta olemme kuitenkin pyrkineet siihen, että käymme läpi nämä niin sanotut iskurepliikit. Joo, joita nämä sinkut nyt sitten yleensä aina siinä vaiheessa, kun tapaavat sitten nämä varatut pariskunnat, niin heittelevät siinä esitystilaisuudessa. Joo, ja vähän näyttää siltä että tänäkin vuonna teemme samoin kuin aina ennenkin, eli emme missään nimessä koe, että nämä on edes kovin hauskoja tai hyviä iskureploja, mutta sen sijaan muistokirjoituksina, teksteinä hautakivissä nämä tulee toimimaan aina ja ikuisesti. Joo, todella hienosti. Ja senpä takia, Ville, niin ei muuta kuin tuuppaa teemaan sopivaa musiikkia soimaan ja lähdetään käymään läpi, että minkälaisia muistokirjoituksia täällä on. Noniin. Tervetuloa tänne siunaamistilaisuuteen. Ja täällä on nyt ensimmäisenä Sofia-mummun muistoteksti. Sofia-mummoa muistaen, on ollut mehubaarissa töissä, niin ajattelin tulla kattoo, millaisia mehuja teistä irtois. Vielä tälleen haudan takaa, niin. Mummo. Ai. No sitten tämmönen vähän kiltimpi. No. Ja oikein mukava, kun on riimiparia kaikkea, niin Sofia mummoa muistaen. Ai taas Sofia mummoa. Tää on sitten Sofia. Sofia mummo. Mä oon Sofia ja mä voisin vaikka sun viekkuun sopia. Kalman kylmänä. Viereesi sopia. Sofia mummoa muistaen. No sittenhän meillä on täällä seuraavaksi Maria mummu. Joka muistetaan tietenkin sanoistaan. Mä oon Maria ja mä tulin kattoon, minkälaisia Marian poimijoita täältä löytyy. Okei. No sitten täällä on muutama pappakin on täällä. Joo. Täällä ja täällä on muun muassa tällainen Jussi-pappa. No mitäs Jussi? Lepää rauhassa Jussi-pappa ja Jussi-pappaa muistaen. Näin muodin opiskelijana voin sanoa, että just sä sopisit mun päälle. Oho. Rest in peace, Jussi-pappa. Seuraavaksi Joonas Ukki, jonka muistokirjoituksessa kerrotaan näin. Mä työskentelin kaivosalalla ja se on pakko myöntää, että on ennen tätä reissuakin käynyt kielletyissä koloissa. Ukkia muistaen. Täällä on Pyryvaari. No mitäs Pyry? Pyryvaaria muistaen. Mä oon täällä, koska mä aion panna. Hymyn teidän huulille. Isänpojan ja Pyhän Hengen nimeen Pyry. Pyryä muistaen. Pyrypappaa muistaen. Muistetaan myös samalla Nuuttipappaa, jonka hautakiveen on kirjailtu hänen tunnetuimmat sanansa, jotka kuuluu näin. Mun nimi on Nuutti ja mä tulin tänne uittaa mun tuuttiin. Siunausta Nuuttipapalle. Nuuttipapalle siunausta. Niin myös muistamme tänään surunpäivänä Hannesvaaria. Ja monethan muistavat hänen lähtemättömästä lauseestaan. Mun kanssa kun lähette treffeille, niin ei tarvii istuskella.
Ainakaan seuraavana päivänä. Hannes Vaaria muistaa. Ei, anna niitä räjäytyksiä sieltä. Ai, ai, ai. Oho. Vai niin, vai niin. Kato, jää jumi. Tää on tota... Ei se jäänyt. Jäi! Sulla on siellä se joku luuppi. Ei, kun niin onkin, kato jo. Niinpä olikin joo. Tuohan sehän se on syy yleensä, miksi mä istun siinä ja sä istut tästä. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.